välierän kolman ottelun jälkeen se lehdistötilaisuuteen onnittelut Vammalalle jatkopaikasta ottelutelän 3-0 vieraille. Aloittaisiko Olli vaikka kun on saanut vähän enemmän tarkoituksen paperille? Oli kuoksi Olli hyvä? Okay, congratulations on this. You beat our team and you beat me today. 0-6. Ei mitään, oikein joukkue meni jatkoon. Kaksi loistavaa taistelua vieraissa. Se peli ei ihan kantanut tänne kotiin asti sitten. Tänään oli hirveä kiire tehdä kaikkia ratkaisuja. Se näkyy vähän syötössä ja jatkopallon pelaamisessa. Niin voittaa aina heti maailmanmestaruus sillä pallolla. Ja se on ihan luonnollista, että semmoinen tilanne tulee, kun sarjassa 2-0 tappiolla. Ja paljon puhuttu, että kunnari varassa oleva joukkue, niin varmaan sitä on silloin, kun on kova paikka, mutta kaikissa joukkueissa aina se vastuunkantaja. Ja niin kuin näkyy, niin tänään ne tuli tasaisesti ja ajelimme. Kauasta lyhyesti, niin on kyllä ylpeä, että suhkot kapealla materiaalilla 42 virallista peliä Venäjän Superliigan joukkueelta 2x3-1 tiukan pelin jälkeen. Puoliväli eriin ja pystyttiin haastamaan selkeästi mestarisuosikki. Paljon asioita on etässä tapahtunut 2 vuoden aikana ja me on näytetty, että me kuulutaan liigan kärkikastia 7. tänä vuonna jäätä. Kiitos Ulli. Kukis your arena. What do you say? Yep, okay, we play according to the plan today and the game worked pretty fine for us. Of course there was some difficulties, but most of the difficulties was because at some point we make clear mistakes in attack. But then of course if you deal for 3 points to the opponent, then it's easier to play. For opponents, of course, not for us. But overall, I am so satisfied with the team because today we really play as a team. We catch good defenses and blocks and everything. Like so all the players were important today. And I should say today was the day when I can rely really on every player, and every player brings some big benefit for the team and big result for the team. That's how in end of all how it's. How it's come up because we were down to 16-20 and then some good service, some good blocks and that's how we come back and manage to win the game.